Moi ja tervetuloa Lidlin kesän kokkishowun. Tänään mulla onkin vieraana herra, joka ei hirveästi esittelyä kaipaa. Jari Litmanen. Tervetuloa. Kiitos. Mä oon suunnitellut sulle mahtavan reseptin, joka sopii mun mielestä kesän kisakatsomaan oikein hyvin. Se on vähän, siinä on vähän mukautu myös sun lempiherkkuja kesällä. Pitaleipä. Me täytetään se loimulohi burgeri pihvillä. Me tehdään siihen semmonen tilli kaali, vähän majoneesia sipastaa pintaan, kurkkuu. Se on oikeastaan siinä. Okei. Tää herkku on tosi nopea valmistaa. Tosin ne yhden tai kahdella kädellä syötävissä kotikatsomossa, kun puukkojat pelaa. Se on syöty ennen peliä. Se on syöty ennen peliä ja vaikka pelin jälkeen voidaan tehdä sitten uudet. Eli varhaiskaali on leikattuna täällä, mutta meidän pitää valmistaa siihen tuollainen tillipesto, johon tulee tilli, pikkasen korianteria, paahdettui pinjan siemeniä, sitruunan kuorta ja sitruunan mehu ja oliiviöljyä. Ja sillä me sitten marinoidaan toi meidän kaali. Kuulostaa hyvältä. Grillimaisteri tällainen loimulohi burger pihvi. Se me vaan lämmitetään kevyesti. Tätä ei hirveästi tarvitse edes grillata, koska tää on loimulohi burger pihvi. Siinä on valmiiksi jo hyvä maku. Niin se me laitetaan sinne väliin. Pikkasen sitruunan mehua, tuoreita yrttejä vielä siihen ja avot. Se on siinä. Tuli jo nälkä. Hyvä. Litti, mä annan sulle haastavan tehtävän. Älä. Saat leikata puoliksi. Tasasta nättiä kiekkoa. Okei, selvä. Ja ihan pienillä suikaleilla vai? Sellaisia, sillä ei ole niin oikeastaan väliä. Ronski biittiä. Suikalet siitä vaan. Niin kuin leivän päälle vetäisit, niin mä lähden valmistamaan meidän tillipestoa. Hyviä se näyttää mennä. Ei, kato, sulla on pelit ja vehkit. Näissä veitsissäkin on aina se, että kun on terävä veitsi, niin siinähän ei tarvitse itse tehdä mitään. Mulla on pakko, Jari, kysyä nyt, niin varmaan sä oot vastannut tähän monesti, mutta tää kiinnostaa mua itse, että niin paljon tulevat EM-skabat. Kuka voittaa? Ei se, vaan miten sä oot? Sä oot ensimmäinen, kuka ei halua kysyä multa sitä, että kuka voittaa EM-kisat. Mutta mä haluan kysyä sun fiilikset sille, kun huuhkaat pääsis skaboihin. No katos, mullahan on varmaan se maailmanennätys siinä, että kuinka monta kertaa on yrittänyt kisoihin. Kuinka monta se on? Niitä taitaa olla yhdet tuosta aloitetut karsinat. Ja mä muistan siellä niinku 90-luvulla, kun multa niinku kysyttiin niin Suomessa kuin niinku se tietysti tuolla maailmalla, että uskot sä niinku oikeasti, että niinku Suomi on joskus kisossa. No. Ja kyllä mä sitä niinku vaan sanon ihan tosissaan, että kyllä se päivä vielä tulee. Pienet asiat sit loppujen lopuksi ratkaisee, eli tietysti kokonaisuus pitää niinku toimia, mutta pienet asiat niinku ratkaisee. Ja vanhaa sanotaan, että pyörää ei ole keksitty niinku uudestaan, mutta niinku siis oikeat palaset on nyt niinku kohdallaan. Tämä on hienoa, mä voisin kuunnella tätä vaikka itse tekeminen unohtuu. Leikkaaks mä vielä lisää? Nyt mä sanon, Jari, että nyt riittää. Okei, okay, selvä. Että me on eli kahdelle hengelle. Niin puukko taskuun. Eli meidän tillipesto, tämä on se, millä me marinoidaan tämä meidän varhaiskaali. Eli me laitetaan pikkasen korianteria myös sinne. Eli tilli ja korianteri, paahdettui piinasiemeni, sitruunan kuorta, sitruunan mehua ja oliiviöljy. Ja sitten mä tasotan sen. No mitäs kesäherkkuja? Onko mitään grilliherkkuja sellaisia? Onko sielläkin kalaa vai lihaa enemmänkin? Vai? Kalaa me syödään, me tykätään, sit se on terveellinen. Sanotaan näin, että se semmoinen kerran viikossa hyvä liha. No kesällä se on niinku grillaamista tietysti ulkona grillissä. Ilman muuta, kun sä ulkona grillaat, se kaikki tuoksu siitä. Niin kyllä, ja se fiilis. Fiilis, että sulla on lämmintä valossa. Mutta ei se niinku tarkoita sitä, että jos niinku on kesä, niin yhtäkkiä grillataan 2-3 kertaa viikossa. Niin, se ei niinku muutu oikeastaan. Mä nostan nämä meidän pihvit täältä pois. Kauassa nyt niitä pihvejä siinä totta, niin lämmittelen. Muutama minuutin sillä, että ne lämpää. Se riittää. Mut lämmitetään noi pitaleivät kanssa kevyesti, että siinä tulee vähän makua. Tillikaali. Sitten me sipastaan pikkasen sinne lämmitetyn pitaleivän sisäpintaan majoneesiin. Haetaan lohiburgerpihvi. Tillikaali, muutama kurkkusiivu, yrttejä ja sitruunamehu päälle ja avot. Se on siinä. Otetaan skoon. Noin. Kisat. Tässä korianderissa on aina se hyvä, että se tulee niin vahvasti esille, että se on niinku ensimmäinen, mikä tässä tulee. Joo, jos niinku yhdellä sanalla sanoin, niin tämä on aika semmoinen niinku pirteä. Joo, vähän erilainen tämmöinen kisa-aivas. Joo. Tämä pita on niinku siinä, niinku kiva tässä, että kun se on just niin kuin se vähän lämmin, niin se antaa semmoisen niin kuin lämpimän ruoan niin kuin fiiliksen. Että se ei niin kuin sit ota sit, niin kuin puhutaan pitaleivästä, niin se ei ota sitä semmoista niin kuin perinteinen niin kuin leipä vaan. Niin että, semmoinen tämmöinen. Nimenomaan. Tämä on hyvin niin kuin toimiva tässä.
Kiitos Jari, että pääsit vieraaksi. Ja netistä löytyy nämä kaikki sitten. Sieltä löytyy. Hei, kaikki kesän kokkisoon reseptit sekä kauppalistat löytyy lidl-reseptit.fi ja sitten tietysti lähimmästä Lidlistä. Moikka! Huomaatko, miten hyvin on leikattu kurku? On nätisti leikattu. Jos sä tarvitset sun ravintolaan, siis on sulla hyvä kurkun leikkaaja. Se olisi muuten, mä voin sanoa, että ovipumpu voisi laulaa sen jälkeen kyllä.